Moi! Tervetuloa seuraamaan Tervetuloa seuraamaan minipelit part 2. Ekana pelinä on tämmönen gorilla, joka on jauhokasan päällä. Me otetaan yksi kerrallaan sliceja tästä ja viedään omalle kohdalleen. Ja se, jonka vuorolla gorilla kaatuu, jää ilman pisteitä. Ja se, kenen paikalla on eniten jauhoja, saa eniten pisteitä. Meilin, aloita sä vaikka sieltä reunasta. Mä tuun niin voittaa tämän pelin. Tuonne on piilotettu semmonen yllätys. Ja mä kerron vasta sitten, mitä yllätys tulee sisältää, kun se vasta tulee löytyy. Ei! Kuolet näistä jauhoista! Ei, tästä lähtee kaikki! Aika rohkea veto. Joo, aika kaukaa. Joo, mä tiedän. Mitä? Mitenkö? Oh, what? Okei. Okay. Taas lähtee puolet matkasta. Mä lähden tästä. Ei, mä lähden täällä. Ajatta mun jauhoja vai? Joo. Onks toi jopa eniten? Toi pysyy kasassa. Niin, toi on ehkä eniten, mitä me ollaan otettu. Toi on hyvä! Joo. Okei. Okay. Nyt ei kyllä ihan mennyt suunnitelmien mukaan, mut ei se mitään. Kui, toi oli hyvä. Okay. Sulla on näin viis kivi kasaa. Gorilla roo. Mä sain oikeesti paljon. Niin sait. Okay. Toi näyttää muuten aika pelottavalta. Joo. Tossa on tollanen niinku... Oliverilla on nyt vielä pahempi kuin viimeksi. Ei, jos mä lähden täältä vetää. No ehkä nää on. Miks Oliver varastaa niin mun jalkot? Ei! No niin. Gorilla, pistä kaikki suojakappeet päälle. No ei se liikaa. Hei, tuli yllätys! Onks toi tommonen liila pallero tuolla se yllätys? Ja yllätyksen etu. Sä voit jollain vuorolla ottaa 2 slicea, tai jos sä huomaat, että toi on ihan varmaan sun vuorolla kaatumassa, niin sä voit antaa sen vuoron vaikka mulle tai Oliverille. Oi nyt! Oh. Ui! Ja vielä nopeasti. Oho! No nyt tää on taas vaan vaikeampi joka kerta, mutta jos mä otan tosta ihan reunasta, niin... Oliver, onks ne ihan varma? Toi on aika... Toi on oikeesti paha. Kato tätä. Oh my god, oh. Oliver sai sairaasti jauhoja. Tää alkaa kohta tippua, joten mä käytän nyt sen 2 slicea edun. Oh no. Toi oli hieno. Okei. Okay. Oh my god, mulla on sairaan iso kasa. No, oh. Mullakin aika iso. Oh no. Ei vaan pidä tiputtaa gorillaa. Kattokaa oikeesti tota. Voi hitsi! Noni. Hyvä Oliver. Kello on isoin kasa? Mm. Niin. Eiks tää oo aika iso tää mun kasa? No, eiks tää oo aika iso? Tarkan tuomaroinnin jälkeen tultiin siihen tulokseen, että Ruusalla oli isoin kasa, joten Ruusa saa 3 pistettä, Lumi saa 2 pistettä, Meilin saa 1 pisteen ja mä en saa pisteitä. Seuraava peli. No ehkä mennään, koska mä en jaksa enää katsella, kun toi voitti. Tässä kisassa jokaisen tulee pompauttaa pallo kerran niin, että se osuu pöytään. Tälleen. Ja menee sit maahan. Jokaisella kierroksella tää määrä kasvaa 1. Okei, okay, eli toivottavasti tää nyt ei mene ihan 6, mutta ois vähän noloa. Ai noin! Oikeasti pelottaa, koska... Joo, hyvä! Okay. Hyvä. Siitä Oliver kuitenkin onnistui. Noniin. En vielä. Kierros 2, eli 2 pomppuu. Oh, niin. Se oli tosi lähellä! Okei. Tää ei ollut ihan meidän peli tää. Millä perusteella? Seuraavassa. Joo. Seuraava peli on mun peli. Tää on 3. ja 5. kierros. Ja tässä meidän pitää kulkea pelkästään näitä teippejä pitkin ja boksautella toisten ilmapalloja. Ja se, jolla on vikana edes 1 ilmapallo, voittaa. Sulla lähti 1. Sulla lähti. Ei! Ei toi oo pro-taktiikka! Toi on pro! Hei Oliver, meidän pitää sabotoida nää 2. Joo, koska nää on 3 pistettä. Jo. Hei bro, älä! Meili! Me ollaan ystäviä! Joli Oliver, me ollaan täällä. Hei, me saa tulla tänne. Ui! Ei! Se ei tos! Oh. Ei! Oh. 1 jäljellä. Yes! Pienitetään se. Joo. Ei! Yeah!
varmaa. Siis sä et voittaa tätä koko peli silti, mutta hyvä! Hyvä Meilin! Vaikka Meilin voitti, sillä on vain 2 pistettä. Jotenka peli menee silleen, että minä ja Ruusa otetaan äkkikuolema kierros. Nyt! Tiukkaa peliä. Tuu tänne! Kumpikohan voittaa? Yes! Yes! Se oli se! Yes! Meillä on meidän voitto. Ruusa! Me nähdään taas ensi jaksossa, joten moi moi! Moi moi! Moikka! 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 Moikka!